Tässä lähdetään matkaan. Harava aloittaa loistavasti. Hän johtaa kolmannella aarella ja neljällä. Putiko lähtee nousemaan. Nämä kaksi taistelevat lajin voitosta. Lotta Harava ja Mario Hantinko heittäytyvät maalilinjalle. Sen saa maalika aina ratkaista, kun heistä on ensin. Ja ajat tiedämme hetken kuluttua. Eijät juoksut kuitenkin molemmilta. Kärki katsikolla. Ja tänään siis vielä toinen naisten satasen äitien kisa sitten 10-8. Luvassa.